Elämän tie on kaita tie, jota harvat vain kulkea tahtoo. On tiellä laaksoja, on tiellä keitaita, on surua ja iloa. Tuli tuskoon, niin mitä sun elämässä muuttui? No, mä en voi sanoa, että elämä olisi niin kuin heti muuttunut täysin, mutta se mikä muuttui heti, niin on se, että Jumala vapautti mut kaikesta ja mä sain olla vapaa. Ja ne asiat, mitä mä pelkäsin, että mä en vapaudu, ja ne asiat, mitä mä pelkäsin, että mä en edes halua luopua, niin Jumala vapautti mut niistä niin, että mä en edes kaivannut sitä mun elämän tyyliä enää. Ja pikkuhiljaa ajan kanssa mun ajatukset rupes muuttumaan, mun arvot rupes muuttumaan ja sitä kautta mun toimintatavat rupes muuttumaan.